koulun jälkeen röökille maikot piiloon. Nurka, minä, Kaisa ja Niilo. Kaisa alkoi yskiä ja me naurettiin sille, kun se sanoi, että rööki tekee paha vuote sille. Eihän se polttanut, me oltiin kovii. Sit se tuli kalpeeksi, halus lähteä kotiin. Se ei suostunut pussaan, kun haisin pahalta. En mä tiennyt, mitä toi savu tekee. Kaikki ne syövät ja COPD. Paljon mieli pahaa, yhden röökin taki. Nyt pikku geu, savut on todellakin. Lähettiin röökin kadössä pysäkille. Sille. Siellä istui vanha äijä, joka kysäs miks me poltetaan. Se kertoo, et sillä oli keuhkosyöpä, joka onneksi saatiin pois leikkauksen myötä. Se on vasta 40, mut sitä luulis 65-seks. Lopettamaan me kuulemma tehdä se iloseks. Vaikkei vielä nähtäskään aihetta, mut sit kun nähdään, se on jo tosi vaikeeta. Tienny mitä toi savu tekee. Kaikki ne syövät ja COPD. Paljon mieli pahaa, yhden röökin taki. Nyt pikku geu, savut on todellakin. Kun pääsin imaa ja olin menossa suoraan pesemään hampaita, ettei mutsi huomaa. Mä törmäsin siihen ja totta kai se haistoi ja kysyi, ai sä poltat vai? Surullisen se kerto, et faija oli polttanut useitten vuosien ajan. Ja siksi mäkin oisin voinut jäädä syntymättä, mut onneksi on täällä. En mä tiennyt mitä toi savu tekee. Kaikki ne syövät ja COPD. Paljon mieli pahaa, yhden röökin taki. Nyt pikku geu, savut on todellakin. En mä tiennyt mitä toi savu tekee. Kaikki ne syövät ja COPD. Paljon mieli pahaa, yhden röökin taki. Nyt pikku geu, savut on todellakin.